Jaksoin tähän asti odottaa ensimmäisten sisälle kasvatettavien siementen kylvämisen. Koska mä olen aika hajamielinen kastelija, niin laitan altakastelun maton ja siementen päälle vermikuliittia. Niiden avulla saan vähän anteeksi epätasaista kastelurytmiä. Kylvän useamman siemenen per purkki ja jaan ne sitten yksittäisiin purkkeihin, kun taimet on kasvanut. Nimeän purkit ja laitan niihin kelmut päälle. Annan lisävaloa ja taimilannoitusta vasta sitten, kun taimet ovat kasvaneet.